fuck. Fuck the police. Otetaan vaikka näitä. Noita. Sitten cobblestoneja tarvitsemme myös. Otetaan nää. Sulamaan vaikka kaikki. Ei siellä tarvitse olla. Minä kyllä hyvin sen tiedän. Eikä sä ei tiedä. Fuck. Miksi sä teet sen, jos sulla oli jo? Nyt mä haluan oman. Mitäs järkeä siellä on? Siinä on paljon järkeä. Koska mä en ole nukkua sun Siinä on Ender... Saahan sitä nyt tehdä, ei se muuta mitään. Enderman. Missä? No siellä ylhäällä. Eikä oo. No menepä kattoo. No on vaikka vetoa. No niin. Ei lyö. Die bitch. Ai, älä lyö minua Veikka. En ole tehnyt sinulle mitään. Hutsa! Ei perse tuohon luurankoon. Me ei tarvitse ruokapalkkia. Noin, kiitos. Taistele läski. Älä tapaa mua, nyt on mitään väärää. Hutsa! Ei se oikeastaan huomannut sua. Ahaa, fuck you. Ahaa, fuck you. Aika siistin näköinen tuo meidän longe. Oi, bonia. Me voidaan tehdä lisää. Au. Voi perse. Mistä mukaan? Oho. Oi, ninjaväistöjä. Ninjaväistöjä. Niin, mitä siihen sanot? Paljon. Häh? Ei mitään. Paljon näitä on. Oi, me voin tehdä bob. Tästä ei ole mitään selvää, kun tuo stringen tuossa. 1, 2, 3. Hyvä osaat matikkaa. Olen oppinut tänään paljon isoisa. Nyt aina pitää kuunnella, että jos joku saatanan vihulainen hyökkäisi kimppuuni, vaikka en ole tehnyt mitään. Voi vittu näitä vihuja. Mäpä hakkaan. Ei kestä kauan isoäiti. Die bitch. Ja tuo saatanan creeperi ei räjähtänyt, joka on hyvä asia. Ja vitun skeletonit. Die bitch. Et venyttänyt. Et räjähtänyt. Et räjähtänyt vieläkään. Et räjähtänyt vieläkään. Räjähdit. Perhana. Die bitch. Ei ois jaksanut korjata tuota, mutta se on pakko. Aina pitää korjata näitä räjähteitä. Miksi? No ei se oo hienoa, jos talon pihalla on joku saatanan kraateri. Ne. Niin. Asiat ovat näin. Mutta se ilmaisee, että on hyvä taistelija, kun creeperikin on räjähtänyt. Se tarkoittaa just, että on huono. Se voi myös No se tarkoittaa, että laittaa taistellut pahdiksien kanssa. Pahdiksien. Niinpä. Taas niin mahtavaa, kiitettävää. Veikka, hyvin saatan. Mitä? Lopetaa. Älä kiusaa kameraa, se ei tehnyt sulle mitään. On. Eikä oo. On. Ei oo. On. Ei oo. On. On. Ei. Kuinka iso tästä tulee? Ei se mikään pikkunenkaan oo. Perhana. Vois mennä vähän nopeampaa tää dirtti. No tästä vois olla. Minä olen hyvä ottamaan tavaroita.com. Hienoa. Ihanaa. Ihanaa paskaa, ihanaa. Lapi on kyllä tosi hias. Sä oot vaan stringilaulut. Joo.
Etkä ole itse kuullut sitä. En. Hyvä! Oi niin. Oletko täysin varma? Sulla on 1 tikku. Nyt on 2. Fuck you. Möl. Möllykkä. Akku vähissä. Ei voi olla. Akun varaustila jäljellä 20%. Se on tarpeeksi. Selvä. Otetaan äkkiä noita polttoon, koska ei tarvita. Fuck. Enää osaa sitä. Hehe. Pitääkö osata? Sä jätät sen mun oven auki. Mitä siitä? Terve. Moi. Näin sinut. Kenet? Puhuin katsojille. Puun katse. Aivan Veikka, kuulit täysin 100% oikein. Hyvä. Hyvä setä. Onko kääntänyt aksereita? En. Hyvä. En oo käynyt ees maalla. Häh? En oo käynyt ees maalla. Rähy. Mä teen vaikka Cobblestone maan. Ei, Pieru tulee. Hyi. Olet sinäkin joskus Pierussa. En oo. On. En oo. Sitten sinulla on vähän kaasuja. Niin vähän. Fuck you. What? Niin vähän. Fuck you. Pitää kuunnella Veikka, että kuulee. Mitä? Se on tosiasia. Tää disjo. Mä nyt sanon mitä. Lähde pissoon. Lähde pissoon nyt. Oi ei, Pieru tulee! Pelastautukaa Kerjo. Hyi saatan. Se on tosilleen, hyvälä toi. Mitä jos keksittais niinku mansikan hajuinen Pieru? Oi veljet. Voiko niin söppänää? Se on Veikka sellainen, haisteli. se olisi varmaan hyvä Veikka hajuinen. sniffais pieru. Eiku ei sitä voi. Luulit! Vitu paska! Vitu kakki. Tää oot vitu paska. Oi ei, Pieru tulee! Turpa kiinni. Turpa kiinni. Vitko turpa kiinni. Älä nyt rakettita. Trea sure plate. What? Tuo kuulostaa niin vammaiselle tuo. Enää osaa sitä. Osaan tänne. Turpa kiinni Veikka. Zombilihaa! Jee! Tänne jäydet. Ei, miten ne jäydet? No kai en naurusta. Näillä on ruusuja. Okay. But why? Cause you're gay.
pitää istuttaa lisää puita. Pää. Pää. Aivan. Pää. Istu, kakka, istu. En. Entä jos joo? En. Halleluja, halleluja. Kiinni. Halleluja, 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 ha ha ha. Hei Jutta. Me gusta. Ei! Vai niin? Meikän salainen asia. Voi ei, Pieru! Turpa kiinni. Tämä ei ole sanonut mitään. Loppuu Pieru salaittaa se. Älä osaa sitä hihihi. Niin sitä pian osata. Mitä? Tyhmä. Vitsin tyhmä. Väärin. Hutsa. Sapo. No. 30 minuuttia lähestyy uhkaavasti. Okei, mä teen tän seinän loppuun. Sulla on 2 ja... Älkää lähtekö mihinkään katsojat. Veikasta 2. tulee iso paljastus videon lopussa, joten älkää lähtekö muuhun videoon. Joo. Suuri Jaa, paljastus. jaa. Suuri paljastus. Pysykää kanavallaan. Eli ette saa nähdä vetään. Ne just saa. Sulta. Saakka. Ei ne saa mun paljon. Saa. Halleluja. Hei, poisti! Mitä nää teet? What? Sitä kutsutaan taiteeksi, Veikka. Henkiseksi taiteeksi. Aika cool. Vai mitä ne pojat nykyään sanoo, että aika cool. Mä ääntele tolle lammasta. Hei, Veikka uli. se auto tuli. Tuliko? Ei. Mä jotenkin tiesin, että sä sanoit yli, että ei. Et se kyllä tuli. Älä se leikkiä. No enää. No kun mä en pitää mennä. Ei oo tullut. Kyllä se ainakin kohta tulee. Niin. Ei oo tullut vielä. Fuck you. Mä teen tähän enää katon. Kakkakaton. Aika hyvä talo. Mm-mm. Kuka on kerännyt nää kiveä? Minä. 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 Fuck. Minä otit yhden liian vähän. Sun kattos sataa. Sun kattos sataa. Nee. Taas Tuo niin ku- kiitettävä Suomi Veikka kemppaa. Tee 20 sekuntia. Mitä? Okei. No niin. Koskes. En